9. Ja vielä sen verran muutosta, että otetaankin minilavetti tähän tämän kuorma-autosarjan jälkeen ja sen jälkeen pidetään sitten vasta se kastelutauko, radan kastelutauko, eli käydään on minilavetit vielä läpi tässä kuorma-autojen pull-offin jälkeen ja sen jälkeen kun minilavetit on käyneet, pidetään tuo radan kastelutauko. Ja näin siellä Pekka joutuu lyömään sitten jarrut päälle, että pysyy radalla, se on siinä. Siinäkin tuliko siellä ratarikko, se kuullaan ihan hetken kuluttua meidän tuomareilta. Ja sieltä vahvistetaan eli rajan ylitys, eli näin tämä Pekka Herlevin pull-off